Niin. Täällä sitä ollaan itse teossa. Eli oliko se täynnä nyt? Mennään takkaan, kato tässä kun huokaa. Joo, se on ihan täynnä. Erinomaista. Jopa ylhäällä minä teen semmosen homman, että pankata tuo vepaasta täynnä. Joo. Niin me tarvitsee kato liikattaa all autoa, right. Niin säästetään taas puolelle. Näin on asia, näin meidän firmaassa toimitaan. Se on toimintaa eikä mitään nynnyttelyä. Ja sitten kaikille rakkaille mopopojille ja mopotytöille, kun tuotte veljekset Salamelan tiluksille ja polttoaineista on pulaa, niin kunnon välineet, eli rautakanki, jolla pääsee käsiksi tuosta polttoainetankki. Ja sitten kunnon pumppu, tämmönen vanha ajan kunnon pumppu, niin ihan liikahtaa tavara nopeasti. Pitää niin kuin antaa nuorisolle näitä ohjeita ja neuvoja, niin kuin, ja sitten tommonen, ja rattikin olisi hyvä olla olemassa. Mutta tää on kiitettävä, että tankki oli täynnä, niin saadaan niinku gismolle. Ettei lopu kesken niin nämä aineet tuolla. Niin. Seuraavalla kerralla kyllä niin rahalla maksetaan sitten vai mitä? Joo, että mitä tahansa teetin tuhoa tulee. Kyllä. Minulla on sormet jo jäässä, kun on pitänyt putkia ja letkuja. Ja näinhän se menee kuin ammattimiehen tatsilla, saata. Kyllä, meillä on varatankitkin mukana, että näin meidän firmassa toimitaan. Että jos polttoaine loppuu, niin saadaan varatankista, että saa ainakin tien sivuun siirrettyä auto. Niin, kyllä. Hinattavaa nimittäin riittää. Kyllä, meidän firmassa on monipuolista toimintaa, että hinnaus kuuluu yhteen toimintamuotoon, että se ei ole niin rajattu, että se pelkästään on ihmisten kuljettamista. Että Päivävuorossa on monesta eri tekemistä, kyllä. Jos pääsee työmaalle. Nimenomaan, ja kaikillahan meillä on hinku päästä työmaalle. Kävikö kuule sillä lailla, että joko tuli tankki tyhjäksi? Ei se mitään, mutta näin. Ei joo, näin voi käydä. Ahnella on paskanen loppu. Ja miten puhtaat pakokaasut tulee? Kato, mitä tää nyt on? 40 vuotta vanha auto. Niin tämähän on, joo, kyllä, tämähän on kun puhistaa tätä Tornio-ilmaa, että toimii niin kuin näin päin, että me ollaan myös semmoinen ympäristöystävällinen. Hihaan menee niin kutittaa, saatan. Aiku on kylmä ja hihaan menee, vaan ei mitään. Kokeillaanpa nyt uudelleen joko sen. No niin, nyt on kyllä kylmä olo, vaan ei kyllä se tästä lämpiä jää. Katsottapa, kun vähän lähtikö nostamaan. Tuntuuko? Ei kuule tunnu mitään. Se taisi kuule nyt mennä tankki tyhjäksi, minä epäin. No ei mitään. Iloisiin ilmeisiin vaan. Niin. Iloisiin. Näin on, hyvä.